Terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tää video ajana on tykkää tästä videosta, jos haluat elää jo normaalia elämää. Joo. Mä aina haluan jo elää normaalisti, en tiedä teistä, mutta mä aina haluan jo elää normaalia elämää. Joo. Voi helvet. Meinasi päästä ärräpään. Kyllä, mä jo haluan, että päästäis eläjon sellaista, ettei olisi tarvis käyttää maskeja tai muutakaan lännestä. En tiedä, mutta en tiedä mitä noita selfien tikkua vaivaa. Joo, tykkät tästä, jos haluat elää jo normaali elämää. Mä en aina ihan luon elää normaali. Että joo. Joo. Tykkää tästä videosta, jos oikeasti haluat elää jo normaali elämää ja että kaikki saataisiin jo purkita koronaa ja että joo. Näin.
Joo, tykkää tästä. Se on moro.